Tervetuloa internetin pariin. Tällä videolla mä ajattelin puhua uuden vuoden lupauksista. Niitähän kaikki tykkää tehdä joka ikinen vuosi, mutta harva haluaa pitää kiinni niistä. Mä oon tehnyt siis useiden vuosien ajan erilaisia päätöksiä, joista mä en ole pitänyt kiinni. Mä oon esimerkiksi 10 vuoden ajan niin halunnut joka vuosi laihtua 10 kiloa, siinä kuitenkaan onnistumatta. Tänä vuonna mä sanoisin, että on pikkasen uusi ääni kellossa, koska tänä vuonna niin nämä lupaukset on tosiaan sellaisia, mitä mä haluan pitää. Ja ihan vaan siksi, koska mä olen kyllästynyt mun tämänhetkiseen elämään niin pahasti, että nämä lupaukset on kaikki hyvästä. Ja aika varmasti mä pystyn myös pitämään nää, koska siihen suuntaan mä haluan, että mun elämä muutenkin menee. Että tää ei ole nyt vaan tällainen pinnallinen laihduta 10 kiloa. Vaikka se tulee olemaan yksi mun lupauksista, että laihduta 10 kiloa. Mut se ei oo se, ehkä se suurin lupaus, joka mun on pakko saavuttaa. Mä oon aika pitkään elänyt sellaista elämää, että käynyt 5 päivää viikosta töissä. Ja sit viikonloppuisin nähnyt kavereita ja yleensä me ollaan oltu jossain baarimiljöössä tai jonkun kaverin luona ja kyllähän silloin on aina niinku bisse maistunut ja sitten on podettu krapulaa maanantaina tai ehkä jopa tiistainakin välillä ja se on vienyt aika suuren osan mun elämästä se bilettäminen ja sitten se jälkeinen krapulointi, niin nytten kun mä oon näin ikääntynyt, niin se ei enää kiinnosta mua niin paljon. Ja toisekseen mulla on nykyään niin helvetin pahat krapulat, että mua pelottaa se jälkimaininki niin paljon, että ei kiinnosta enää olla yömyöhään tuolla kukkumassa, kun mä tiedän, että seuraava päivä tulee olemaan helvettiä. Tai jopa seuraavat päivät. Joten siitä mä aion nyt päästä eroon. En kyllä siis niinku, tehdä niinku lopeta sillä lailla bailaamista, mutta en aio tehdä sitä enää joka ikinen viikonloppu. Ja se on mun lupaus numero 1. Ja se alkaa ihan tipattomalla tammikuulla. Musta tuntuu, että se on aika perinteinen, mitä moni muukin tekee. Mutta tipaton alkaa. Mut se ei oo oikeestaan mikään uuden vuoden lupaus, vaan se on enemmänkin tällainen juttu, jonka mä nyt vaan teen. Ja mä haluan myös tehdä sellaisen pienimuotoisen detoksin, että söis mahdollisimman paljon kaikkia hedelmiä ja kasviksia, vaikka silleen 3 päivän ajan ja tekee kunnon smoothie, mehu, paasto, detox homman. Sen aion tehdä. Mutta mun suurin lupaus kuitenkin tulee olemaan se, että mä haluan tänä vuonna kehittää itteeni eteenpäin. Ja tehdä semmosia asioita, jotka oikeesti tuo mulle hyvää oloa, eikä vaan niinku yhden illan ajaksi, vaan oikeesti pidemmäksi ajaksi. Ja se kuulkaa, rakat ystävät, on tämä YouTubeaaminen. Videoiden tekeminen on ollut aina mulle niinku tosi iso osa mun elämää, että ei pelkästään nyt näiden viime vuosien aikana, kun mä itselleni tänne tilin tein, vaan ihan siis syntymästä asti, no okei, ehkä ihan syntymästä asti, mutta hyvin pienestä iästä pitäen, niin olen kuvannut. Isillä oli semmonen, mun isi on siis entinen ohjaaja ja tuottaja, niin ollaan eletty hyvin sellaisessa maailmassa, missä on paljon kameroita ja näin, niin me saatiin mun siskon kanssa aina käyttää isin sellaista niin kuin aivan valtavaa sellaista kunnon filmikameraa ja sillä tehdä kaiken näköisiä hauskoja videoita ja sitten katsottiin niitä kasetilta ja tollattiin, että ihan niin kuin näin pienestä pitää, niin olen leikkinyt kameroilla ja että tää tubettaminen on aika uusi juttu mulle, mutta kuvaaminen itsessään ei ole mulle mitenkään uutta, että se on ihan, se on semmonen asia, mistä mä olen koko ikäni pitänyt. Se oli siis ensimmäinen lupaus ja mun toinen lupaus on siis, no kyllä mä haluan laihtua sen 10 kiloa, se on fakta. Siis mä oon nyt lihonnut, mun normaali paino on 68 kiloa. Se on niinku semmonen perus, että siitä on hyvin vaikea päästä ylöspäin tai alaspäin. Mut nyt joulun aikana niin oon syönyt aika helvetisti kyllä suklaata, että kyllä se paino on sitten noussut noin. Käy myös kattoo.
once and for all. Joo, voi saatana. Mä painan 72 kiloa tällä hetkellä, eli mä olin lihonnut 4 kiloa, niin kuin mä sanoin aikaisemmin. Ei siinä mitään, ei siinä mitään! Voin painaa vaikka 10 kiloa enemmän, mutta kun ei enää mene tietyt farkut ei näytä enää yhtä kivalta, niin jos vaatteet alkaa puristaa, niin mun keino on mieluummin laihtua, kuin että mä ostaisin isommat housut. Niin tota, aion saada liikunnan ja terveellisen ruokavalion semmoiseksi vankaksi tukipilariksi tähän mun omaan arkeeni, että Foodora sais nyt olla osa menneisyyttä. Mä oon sanonut tämän saman asian miljoona kertaa, mutta musta tuntuu, että kun vuosi vaihtuu ja kun vuosi vaihtuu vielä jotenkin tälleen näin maagiselle vuodelle kuin 2020, niin tänä vuonna mä ajattelin todellakin pitää kiinni näistä asioista. Ja sehän vaatii ihan hirveästi sitten se vaatii hirveästi kärsivällisyyttä, se vaatii myös itsekuria ja senpä vuoksi mun kolmas lupaus on oppia meditoimaan kunnolla. Mä oon joulukuun ekasta päivästä lähtien meditoinut ja harjoitellut sitä meditaatiota, mutta vielä se ei ole ainakaan osa mun arkea, se ei ole mitenkään missään rutiinissa ja välillä sen sisäisen rauhan löytäminen on suht hankalaa, joten sen taidon mä haluan nyt oppia ja oikein kunnolla. Ja jos mä jotain asiaa voin jollekin ihmiselle suositella, niin meditaatio on numero yksi. Se on ensimmäinen asia, mitä mä suosittelisin ihan kenelle tahansa, koska se auttaa niin moneen eri asiaan. Meditaatio parantaa stressin hallintaa ja vähentää stressiä. Meditaatio myös ihan kasvattaa fyysisesti aivoja, siis se kasvattaa niitä. Susta tulee fiksumpi, kun sä meditoit. Mutta mä ajattelin tehdä tästä vähän kokonaisvaltaisemman erillisen videon ja voi näyttää, että miten minä meditoin, mitä mä teen silloin, kun mä meditoin. Mutta sen voin sanoa, että meditaatio ei oo vaan ituhipeille keksitty hengittelyharjoitus, vaan se sopii kaikille ja kaikkien kannattaa se opetella, koska siitä ei ole mitään muuta kuin hyötyä. Ja jos sun ensimmäinen ajatus on silleen, että en mä pysty meditoimaan, en mä pysty keskittyä edes kirjaan, en mä pysty mitenkään keskittyä yhtään mihinkään, niin kuvittele se asia niin, että jos sä menet kuntosalille, niin ethän sä silloinkaan ota suoraan 500 kilon painoja ja ala niillä punttaamaan. Ei, kun sä otat kevyen painon ja sillä harjoittelet. Sama meditaatiolla, niin sä et tule oppimaan sitä näin. Vaan ensin harjoittelet vaikka 2 minuuttia, että sä oot paikoillas. Seuraa päivän 5, sitten 15, sitten 20, sitten 25, sitten 30, sitten 40 ja näin. Sen taidon kun oppii, niin elämänlaatu tulee paranemaan. Ja sen voin taata 100% varmuudella. Neloslupaus on se, että mä haluan opetella jälleen soittaa kitaraa. Mulla on ollut kitara ihan 14-vuotiaasta asti. Mulla on ollut semmonen, on edelleenkin, semmonen akustinen kitara, mutta se on saanut niin paljon osumaa, kun mä oon roudannut sitä ties minne, niin se särisee aika paljon, kun sitä soittaa. Ja mä en tykkää sit kitarasta yhtään. Niin mä ostin joku aikaa sitten itselleni mahdottoman hienon sähkökitara, joka on siis aivan upea, joka on niinku, siis tää on niin mun näkönen. Tää on niin mun näkönen. Ainoa vaan, että mä menin kännipäissäni virittämään tätä kitaraa ja tästä katkes kieli, niin mä en nyt pääse soittamaan tällä. Mutta mun uuden vuoden lupaus on se, että mä aion soittaa tätä 30 minuuttia per päivä. Kuvitelkaa, kun mä 30 minuuttia soitan tätä joka ikinen päivä, niin minkälainen kitaran virtuoosi mä oon ensi vuonna tähän aikaan. Eli, summa summarum, vuonna 2020 mä aion vähentää päihteiden käyttöä, elää terveellisemmin ja tehdä vielä detoksinkin tässä lähiaikoina, opetella meditoimaan kunnolla, saada sen osaksi mun arkea, tulla paremmaksi YouTuberiksi ja opetella kitaran soittaa.
hittoa. Jos nämä asiat kiinnostelee sua, niin subscribe, niin voit vaikka laihduttaa mun kanssa, tai meditoida mun kanssa, tai sitten, en tiedä, viihtyä tällä mun kanavalla. Kiitos, että katsoit tämän videon. Kerto kommenttikenttään, mikä on sinun uuden vuoden lupaus? Vai onko sinun mielestä uuden vuoden lupaukset ihan täyttä skeidaa? Kiitos, että katsoit tämän videon. Pysytään kuulolla. Video alkaa pukkaa heti tammikuussa.